oikein hyvää iltaa, Kirsi. Miten menee? Hyvää iltaa ja kiitos. Menee aika ihanasti just nyt. Mun on pakko kysyä ja sanoa tähän niin kuin oman mielipide. Sä oot mun mielestä kautta aikojen seksikkäin tangolaulaja, mitä mä tiedän. Mitä seksikkyys merkitsee sulle tässä tangossa? Oh my god, nyt tuli iso kysymys. Toi on itse sellainen teema, mitä mä oon miettinyt aika paljon viime vuosina ja varsinkin nimenomaan vielä tähän tangon yhteyteen, että mitä se on se seksikkyys ja seksuaalisuus. Ja jotenkin mä ajattelen, että se on kuitenkin loppuviimeksi. Se on jotain sellaista sisältä kumpuavaa elämänvoimaa ja iloa, joka on sitten meissä kaikissa. Ja mulle itselle oikeastaan ei ole mitään parempaa kanavaa kuin tango sen ilmentämiseen. Mut kun sä esität tuolla tangoa ja sä näet, kun joku pari tanssii ja tavallaan tulkitsee sen tanssilla sen sun vedon, niin on se aika erottista ja seksikästi, kaikki taivutukset ja se tanssin semmoinen sitkeys tai miten mä sanon, semmoinen kissamaisuus ja muuta, niin meneekö sul koskaan kylmät väret siitä, kun sä näet, kun ihmiset ottaa sulta sen, mitä sä niille annat? Menee ja usein tulee myöskin kyyneleet silmiin. Se on ihan uskomatonta sitten, kun joku uskaltaa heittäytyä siihen ja antautua ja avata koko sydämen ja sielun ja antaa sen musiikin viedä, niin se on ehkä parasta maailmassa. Miten kun sä oot siis edelleenkin mun mielestä Suomen seksikkäin tangolaulaja, kuinka kauan sulla menee aikaa, kun sä laitat itsesi noin kauniiksi? Voi hyvänen aika. Mä oon harjoitellut tätä nyt 24 vuotta. Eli sä oot 24-vuotias, pienestä asti oot aloittanut, mutta hei, kiitos oikein paljon. Oi, kiitos tuhannesti.